Euroviisut lähestyy. Mä sain pyynnön tehdä Euroviisuihin sopivat korvikset. Ja nimenomaan sellaiset korvikset, joissa olisi liekki tai viulu tai mahdollisesti molemmat. Ja mä totta kai läksin tosi innokkaasti tekemään tätä projektia, koska se kuulosti hauskalta ja mä tykkään aina tämmöisistä uusista ideoista, mitkä ei välttämättä tule siitä omasta tarpeesta tai omasta ideasta. Nyt sä pääset tämän lyhyen videon aikana katsomaan, että kuinka ne korvikset valmistuu. Työvaiheita ei ole kuvattu ihan hirveän tarkkaan. Toki jos on kiinnostusta siitä, että haluaa nähdä tarkemmin jonkun työvaiheen tai miten mä jonkun teen, niin laita ihmeessä kommenttia, niin katsotaan. Voi olla, että joskus tulee sitten video myöskin tarkemmin jostakin, miten mä jonkun teen. Ei höpötetä sen enempää, lähdetään katsoa, miten ne korvikset syntyy. Tervetuloa mukaan. Eli koko hommahan on lähtenyt siitä, että mä oon Canvalla ensin suunnitellut kuvan, jossa on siis tämmönen liekehtivä viulu. Ja sit mä oon tuonut sen tänne Lightburn-ohjelmaan. Ja nyt mä vähän käsittelen sitä. Mä loin siihen tommoset kehykset ympärille. Ja poistin pieniä yksityiskohtia. Ei tule ylimääräisiä reikiä tonne keskelle korviksia. Ja jotta saadaan korviksiin koukut paikoilleen, niin tehdään tommoset ympyrät. Noin, ja nyt me yhdistetään noin 2 ulommaista kehää, ympyrän ulommainen kehä tohon viulun reunaan sitten vielä, että saadaan yhtenäinen raja. Noin. Ja sitten, koska tehdään korviksia, niin niitä on 2 kappaletta. Ja mä tykkään tehdä korvikset aina peilikuvina. Eli tässä mä teen nyt peilikuvan. Mä käytän korviksiin 2 millistä koivuvaneria ja ne tehdään laserilla. Sitten korvikset täytyy vielä maalata, jotta niihin saadaan vähän eloa. Tässä mä käytän tämmöisiä alkoholipohjaisia tusseja. Mä käytän joko niitä tai sitten mä käytän toisinaan akryyliväriä, maaleja. Mutta tähän projektiin mä ajattelin, että nämä tussit vois olla kivempi, joten näillä mennään. Liekeissä on 3 eri sävyn, tommoista keltaista tai oranssia ja sitten vähän mustaa ja tommosta ruskeeta. Ja toki me tarvitaan koukut. Mä tykkään käyttää tommosta 20 gagein kuparilankaa, josta mä teen koukut. Teen siis korviskoukut aina itse. En käytä valmiita korun osia, vaan mä teen kaikki korun osat itse. Tähän tarvitaan tommonen 4-5 tuumaa pitkä pätkä. Taitetaan se kahtia. Näin saadaan tehtyä molemmat koukut yhtä aikaa niin, että
ne on suurin piirtein mahdollisimman identtiset. Mutta tosiaan taitetaan toi pää mahdollisimman hyvin. Leikataan tosta pieni pätkä pois, että tasataan noi päät, että ne on yhtä pitkät noi kuparilankapäät. Sitten mulla on tämmönen, mikähän lie suomeksi tää nimeltään, mutta tämmöiset pihdit, millä voi tehdä tommosia lenkkejä. Eli tehdään tuolla toisiksi pienimmällä 3 millisellä pieni lenkki ensin, mihin tulee toi itse korvis kiinni, ja sitten toiseen suuntaan käännetään tuolla toisiksi suurimmalla 7 millisellä. Mä oon tykännyt käyttää sitä. Ja tohon toi lenkki. Ja ihan vaan sormella oon muotoillut sen tosta sitten vähän siihen sitä korviskoukun muotoa. Ja mä itse tykkään, että nuo korviskoukut on pikkasen ehkä standardia pitemmät. Tykkään, että pysyy paremmin korvissa, ei tarvi olla aina huivejen tai takinkauluksen kanssa pelkäämässä, että tippuu pois. Näitä mä itse asiassa vielä päädyn lyhentämään tästä pikkusen. Se ei tässä videolla näy, mutta tykkään kuitenkin jättää ne pikkusen pitemmäksi. Vähän hiotaan pyöreämmäksi noita päitä, ettei ne olisi kovin terävät ja raapis korvia. Sitten tommosen vasarointialustan päällä mä vähän naputtelen noita korviksia, että se vähän, mitähän se nyt sitten olisi suomeksi, work harden, olisi englanniksi. Mutta se vähän jäykistää tätä kuparilankaa, koska toi on aika pehmeetä. Niin se ei ole sit ihan niin taipusaa. Tosiaan mun käsityökieli on oikeastaan englanti. Niin voi olla, että jotkut termit tai nimikkeet on vähän hakusessa sit suomen kielellä, mutta ei se haittaa. Näillä mennään. Mut ei siis käytetä voimaa varsinaisesti, vaan ihan kevyesti paukutellaan. Ei ole tarkoitus litistää tota. Ja sitten kiinnitetään vielä viimeiseksi korviskoukut. Eli koukkuhan avataan, lenkki avataan aina tolleen kiertämällä poispäin, miten sen selittäisi, mutta et pysyy se pyöreä muoto tuossa lenkissä. Tässä näkyy paremmin. Eli käännetään noin auki, laitetaan korvis kiinni ja käännetään lenkki kiinni. Sitten meillä on valmiit liekehtivät viulut. Ei muuta kuin tsemppiä Suomelle.